Tervetuloa seuraamaan 300 katsojan erikoisjaksoa. Päätettiin, että tehdään tänään vähän tämmönen erilainen kyykkäpelijakso. Ja koska tiesin, että tässä tulee kestämään hetken, niin ajattelin, että otan mukaan pari kaveria. Meillä on täällä ihan Oulun ykköstason nykypelaajistoa. Joku voisi jopa sanoa, että aivan Suomen huipulta parhaimmistoa. Ja vielä pari jätkää tästä puuttuu, eli meillä on täällä Roope. Ja Antti. Aivan. Ja mukaan on tulossa myöskin vielä kaksi möhömohaa, eli Petteri ja Aapo, mutta pojat tulee sitten kunhan kerkevät paikan päälle. Pelihenki on aika selvä, 300 tornia. Ja nyt sitten teille kotikatsomuihin semmonen skaba, että voitte veikata sinne kommentteihin, että kuinka monta heittoa meillä menee tyhjentää tämä koko kenttä kyykistä, eli heittojen kokonaismäärä. Ja sitten vielä veikatkaa, että kuinka monta haukea me heitetään tässä poikien kanssa keskenään. Katsotaan, kuka meistä asuu lähimmäksi. Me ollaan kanssa tehty omat veikkaukset ja paljastetaan ne sitten tuossa videon lopussa. Ja sovitaan vaikka sillä tavalla, että se joka arvaa lähimmäksi, niin minä ostan sille sitä jäätelön palkinnoksi. Yes. Muistatte, milloin se viimeksi pelannut marraskuussa kyykkää, mutta nyt pelataan. Okei, mutta ruvetaan heittelemään ennen kuin tulee pimeä. Kuka meillä avaa? Roopeko avaa? Vai minä? Okei, tsemppiä myös kotikatsomaan. Kyllä täällä vielä tuli niinku rekki tähän, mutta mä laitan sen noitten karttujen taakse. Vähän kauan. Ei haittaa, oma vika. Mutta se on hyvää kontenttia.
Hyvä pojat, hieno homma. Äärimmäisen tieteellisen kirjanpidon perusteella lopputulema oli se, että heittoja olisi mennyt 278, tähän tehdään toki videotarkistus, ja haukia olisi tullut 20 kappaletta. Nyt sitten otetaan jännityksellä vastaan pelaajien tekemät veikkaukset. No niin, Petterin veikkaus oli 247 heittoa ja 53 haukea. Se ei mennyt hirveän lähelle. Ei se kyllä mennyt Aapollakaan. 185 heittoa ja hauet on aika lähellä, 21 kappaletta. Voi olla, että Aapo vie tänään haukiputin. Erosen veikkaus oli 170 heittoa ja 15 haukea, mutta tässä oli ilmeisesti joku pikku moka. Siinä oli typerähkö laskutapa. On syy, miksi minä en ole enää matematiikan opettaja. Sitten Roope. Tähän mennessä ylivoimaisesti paras veikkaus. 247 heittoa ja 11 haukea, eli hauet meni ihan pieleen. Ja sitten katsotaan vielä Upen veikkaus. Upe veikkas 273 heittoa, 21 haukea, 5 mailaa pieleen ja 1 hauki tuli liian vähän. Vielä olisi ollut tuossa tilaisuus heittää 1 hauki lopussa, mutta menin tupeksi. No niin, sehän oli just niin perseestä kuin ajattelinkin, että se olisi. Kiitoksia kaikille tilaajille. Hieno juttu, että ollaan ihan varmaan top 50 Suomen Kyykkökanava tilaajien määrässä mitattuna. Voi olla, että tää on yksi tämän kanavan viimeisistä videoista, mikä on tästä kulvatonta siinä mielessä, että tässä vähän niin kuin juhlitaan tämmöistä rajapyykkiä. Mutta meikäläistä ei varmaan täällä kyykkäkentillä enää ihan hirveästi näy tulevassa elämässä. Voi olla, että jossain muissa merkeissä sitten ollaan kyykän kanssa tekemisissä. Mutta oli kiva päässä vielä kokeilemaan, että paljonko menee tuollaisen 300 tornin pötkäleen poistumiseen. Ja vielä sit osua aika lähelle tämän veikkauksenkin kanssa. Ei ollenkaan hassumpi suoritus. Tää varmaan ruveta veikkaamaan tämän pelaamisen sijaan. Mut kiitoksia kaikille, jotka olette seurannut tätä kanavan elämäntarinaa tässä nyt. Muistaakseni vuodesta 2019 lähtien 5 vuoden ajan. Se alkaa olla jo semmosessa aika terhakkaan pienen lapsen iässä tämä kanava. Mut katsotaan.
törmäillään kyykkäkentillä, jos nyt sattuu niin, että sinne vielä jossain vaiheessa tässä eksyn. Jos ei törmäillä, niin sitten haukun teitä tuolta kotisluokutani käsin YouTube-videoiden kommenteissa. Kyykkä on hauska laji ja elämässä on kaikki kunnossa. Ja Kyykkä on joskus hauska Hervannan valtaväylällä